Terve kaikki, se on Toivo tässä Saunatolla. No te kyllä tiedätte, että mä omistan Saunatolla, te jotka katsotte. Niin, haluaisin pyytää anteeksi teknisiä pulmia. Meillä ei ole nimittäin mikkiä, niin me ei saada videopeleille, tai me ei saa meidän pelivideoille, me ei saada ääniä valitettavasti nytten. Me tullaan yrittämään hakea mikki, että me voidaan kommentoida videopelejä, eli meidän omia, ja ehkä myös tähän myöhemmin, en mä tiedä, ASMR-reitä. Niin me yritetään siis minä ja nuori Fabio, joka ei nyt valitettavasti ole paikalla, koska hän on muualla. Me yritetään oppia editoimaan, että nämä videot olisi paljon mukavampia, koska me tiedän, että kukaan ei jaksa katsoa, kun 13-vuotias ja 13-vuotias kohta menossa yläasteelle on YouTubea ilman hyvää editointia. Joten me yritetään oppia editoimaan ja niin, no se oli itse asiassa koko sortin idea, tai tämän lyhyen videon idea. Joten kiitos kun kaikki olette tilanneet kanavan, ja mä huomenna yritän tehdä videon. Mä teen sen varmaan semmoista pelistä nimeltään Bowmaster, kun katsokaa, ai niin, ja se on toinen asia. Tää läppäri, millä me tehdään, se on tarkoitettu töihin tekoon, kuten kun te ette voi nähdä, että tässä on Octa-Core Processor X8, joka meidän tätä on tarkoitettu töihin tehtäväksi, joten tää ei pysty pyörittämään esim. Pelejä, kuten Counter-Strike, War Thunder, no Bravlea, ehkä Robloxia tää pystyy pyörittämään, mutta se on niin vaikeeta. Niin te tuutte eniten nähdä Hill Climb-videoita, Geometry Dash-videoita, ja Bowmasteria. Mä yritän etsiä myös toinen peli, mikä ei lagas niin paljon. Musta tuntuu, että tällä nopeudella tässä koneella on joku sotapeli. Ehkä. Jos kertokaa mulle kommenteista, kun mä nyt yritän niitä vieläkin laittaa niitä kommentteja. Olen hyvin pahoilla, että mä en oo saanut niitä toimimaan. Kertokaa kommenteissa, haluatteko te sotapelivideoita, mitä pelivideoita, ASMR-reitä, unboxing-videoita. Vai ylipäätään, että haluatteko mä hankin paremman tavaran, esimerkiksi uuden läppäri, joka on tarkoitettu pelaamiseen ja sen sellaisia. Kertokaa mulle kommenteissa, mutta joo, jos mä saisin ne toimimaan. Mutta joo, se oli kaikki tässä ja mä näen teidät huomenna. Tai jos mä teen tänään vielä myöhemmin videon, koska mä en tiedä. Joo, se oli Toivo tässä ja terve, terve, terve.